Oma isä oli mies, joka ei paljon puhunut. Ainoa asia, minkä se ehti opettaa, oli, että jokainen on täällä omillaan. Kuka se on päässyt linnasta? Erkki! Oleks siellä täällä? Syväjärvellä on ammuttu. Älä tee mitään typerää. Ja minä sanoin. En minä tee mitään. Minä jaksan aina vaan lähellä sinun puolesta. Ja kerron sille sinusta. Ja sinä olet sen isä. Sinun pitää suojella Jaakko. Tarvitset todistaa mitään. Sulla on perhe, ei Jaakko semmosista välitä. Elmeri kasvaa ilman isää. No eikös tuo tässä suvussa ole vähän niinku tapan? Sit olen niinku mie. Ei sun piakka olla. Minkä takia siellä päästit Jaakko menemään? Tuskin siinä omaa veljeä saanut tappaa. Just tämmönen mie on. Mikä teet hakee vaivaa? Niin herra, kyllähän sä tiedät, mitä se meikäläisessä aiheuttaa.